sain tietoa niin täältä SERU-aikuiskoulutuksesta tutulta opettajalta, jotta täällä alkaisi tällainen esimiesareenalla. Ja kiinnostuin heti ja sitten oli hyvä ajankohta, että kun lapset on jo isoja ja pystyn sitten töiden puitteissa tämän tekemään. Olen tehnyt niin kuin työn puitteissa vapaa-päivinä, suorittanut nämä opiskelut täällä ja nämä lähipäivät. Ja sitten aina tehtävät tehnyt sitten kotona töiden jälkeen vapaa-päivinä. Ja, mutta mun mielestä hyvin on mennyt, jotta ei ollut mitenkään ylitse pääsemätöntä. Jotta. Samanhenkisiä ihmisiä, esimiehiä, johtajia oli tässä koulutuksessa ja sai uusia ystäviä ja vaihdettiin kuulumisia ja sitä vertaistukia niin kuin esimiesasioista ja yleensä tällaisista. Ja kyllä oppii myös uuttakin jotakin ja omahan työhön sai sellaista varmuutta ja rohkeutta. Oikein mun mielestä oli positiivinen kyllä, että kyllä kannusta muitakin. Palaan saman työhön, jotta teen vuoropäällikön tehtäviä edelleenkin ja jota sain nyt vain sitten tämän todistuksen ja tästä koulutuksesta niin esimiestehtävistä. Että, tai ehkä tämän hetken elämässä ja työelämässä enää pärjää sellainen mentaliteetti, jotta ollaan hyvin jyrkkiä ja muuta. Että kyllä se on sellaista keskustelevaa ja tällaista kannustavaa. Ja toisaalta sitten tarvitaan erilaista nopeaa tilannetajua, että pystyy sitten, kyllä. Jos tulee riippuen työpaikasta, mutta esimerkiksi bussilastillinen paikalle. Pitää osata. Ja lounasta ei ole välttämättä koko lastille. Mitenkä muutat sen riittäväksi? Kyllä, just näin.